rouva soitti ja pyysi rukoilemaan ja me en kerennyt sitä siinä rukoushetkessä, että hänellä on kova kipu vatsassa. Ja mikä on marssijärjestys, kuka rukoilisi, kuka tulisi rukoilemaan? No, Tuomo, rukoillaan on hengessä kaikki yhdessä ja joo, Tuomo ja Maija voisi tulla rukoilemaan. Tämän saalirouvan puolesta hän on muutenkin pyytänyt esirukousta. Niin. Ja otetaan yhteydet vielä nämä tummat tytöt, mitkä kävivät tässä, jolla oli se avioero. Ja sitten tämä, että poika oli kuollut. Että Jumala saisi olla tässä kaikkein keskeisimpänä. Niin otetaan meidän kanssa rukousaiheeksi vielä. Tulkaa vaan Tuomo ja Maija tänne ja rukoilkaa. Joo. On hyvä, että toit esille tämän. Kato, tuo kedonlientä ja tuo raidasta, mutta nyt on aina tuohon usein jo kävin. Sen takia minulla on mielessä, että... Koska Jumala on luvannut sanassaan erityisen läsnäolon sinne, missä hänen nimessään kokoonnutaan. Ja myöskin, että mitä seurakunta rukoilee, niin sillä on vielä suurempi merkitys oikeastaan kuin että yksinään. Ja. Hän oli Salli. Totisesti kaikki yhdessä vaikuttaa niiden parhaaksi, jotka Jumalaa rakastavat. Isä Jeesuksen nimessä. Olemme tässä, Herra, sinun kasvoisi edessä. Herra, sinä tiedät ja tunnet tämän ystävän, jonka puolesta me haluamme rukoilla. Herra, kosketa häntä parantavalla kädelläsi. Herra, sinä tiedät tuo vatsavaivan. Kiitos siitä, että sinulla on valta ja voima yli kaikkien sairauksien. Herra, sinä kannoit meidän kipumme ja sairautemme Golgatan ristillä. Sinä annoit meille syntimme anteeksi. Kiitos siitä, että me saamme tälle ystävälle vakuuttaa myöskin, että kun hän kääntyy, Herra, sinun puoleesi, niin sinä annat kaikki synnit anteeksi. Jeesuksen nimessä ja veressä ole kiitetty ja ylistetty. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen armo, Isän Jumalan rakkaus ja Pyhän Hengen läsnäolo ja johdatus olkoon meidän kaikkien kanssa nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Ja Jeesus, sinä tiedät sen serkun myöskin, joka pyysi esirukousta. Jeesuksen. Hän pyysi, että hän saisi jälleen terveyden lahjan. Kiitos siitä, Jeesus, että sinulta se tulee. Sinä sanot, että ei terveet tarvitse parantaja, vaan sairaan. Totisesti. Kiitos, että rakkaudella kohtaat häntä ja annat hänelle kaiken rohkeuden elämiseen. Ja Herra, sinä tiedät, että täälläkin on monia sairaita. Herra, ilmesty täällä. Kosketa jokaista sairasta. Niin, että voi sanoa, kun lähtee täältä, että Herra on koskettanut. Antanut parantumisen armon takaisin. Kiitos siitä, että rakastat meitä iankaikkisella rakkaudella. Ja kiitos, että tahdot meille hyvää. Herra, siunaa meidän päivämme ja meidän matkamme niin, että koemme, että Isä, sinun kätesi meitä ohjaa ja johtaa. Kiitos, että tahdot meitä jokaista rohkaista tänä viimeisenä aikana, niin että olemme uskollisia loppuun asti. Ja kiitämme siitä, että tahdot armolahjojasi jakaa, niin ettei mitään puutu, Herra, sinun lapsiltasi, kun yhteen kokoonnumme Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Uskotaan. No, kiitoksia.